kuvaan video taas. Toi on, siis se on ihan... Toi on ihan kamala. Mä en uskalla mennä tuosta ohi päin. Se on ihan hirveä. Mieti kun se ohittelee sitä, Se voi menee sitä Malin tietä. vasemmalle. Se on vasemmalle Kallelaan. Toi muuten kaatuu jossain päin. Ei toi tuolla pääse. Se on vasemmalle Kallelaan ihan liikaa. Ihan kauhean. Kyllä me nyt sen ohi päästään nopeasti menty. Mitä sillä on? Jotain? Onko se vaan heinä? Ehkä se on vaan rehu. Mut kyllähän toi jos kaatuu, niin kyllä se on aika... Se on aika Se on humahdus. aika humahdus, joo. Nyt on suora hyvä tie. Niin ois. Kovasti just. Paitsi sieltä tulee just tää. Ihan pimeä asfaltin värinen auto. Eikö se oli mutka? Niin se näytti suoralta ja siinä oli juttu. No. No olevina... Nyt sä teet tällaista näin. Mitä se kuuluu? Mahtavaa. Yksi Sitten toi buussi oli. ja sen jälkeen otetaan kaikki. Sieltä oli yksi säkki ihan niin Katso miten näyttää. Se kyllä kaatuu ihan varmasti. Ei se Se on vinossa.